Moi! Tervetuloa katsoa Mia Spring Opener, avoimen sarjan finaali ja takaysi. Mä oon Mika Ylisaukkoja ja mun kanssa studiossa on Mikko Kaikkonen. Moro moro vaan kaikille! Mä saan palautetta siitä, että mä aloitan aina videon moro moro, niin mä en pitää myös siitä kiinni. Siitä on tullut nyt sun trademarkki. Okei, eli avoimen sarjan kärjessä tällä hetkellä Lauri Lehtinen, nuori sankari Jyväskylästä, käytännössä täydellinen kierros, 9 väylää, 9 alle, kokonaistulos häkellyttävä -38. Sen jälkeen, kun on pelattu 2,5 kierrosta. Se on kyllä aika virheetöntä toimintaa. Kyllä. Vähän pahaa siinä on kenenkään vastata. Sitten meillä on toisella sijalla Matias Puikkonen ja meidän oma Mikko Kaikkonen tuloksella -31. Eli onhan sitä etumatkaa jo Laurilla aika reilusti. Mutta sitten niin kuin neljäntenä Joona Heinänen tuloksella -30. Eli kaikki muut sijat on toistaiseksi vielä täysin auki. Jo vain. Väylä 10, par 4, 122 metriä. Mitäs mieltä? Tää on ihan jees. Täällä on aika monen rotko tuolla vasemmalla. Sun pitää huoli siitä, että sä et feidaa ainakaan liian aikaisin vasemmalle. Mieluummin joku ylikääntävä. Tai sitten kenties vaikka safety tuohon keskelle väylä. Toi greeni on todella pieni ja sinne lähestyminen on mun mielestä todella vaikeaa. Eli tärkeää on sijoittaa avaus sillä tavalla, että sulla jää mahdollisimman helppo lähestymisheitto. Joo. Mä haen raitilla ihan niin pitkälle, kun lähtee. Kunnon krippari tuli siinä. Kakkoskiessillä pistin parkkiin tämä, että mä uskon, että äijätkin hakkee tässä ihan niin kuin perille asti. Tilastojen mukaan tälle väylälle on otettu eaglejä. En kerro vielä sen enempää tässä vaiheessa, ettei tuu spoilattua, niin kuin vähän lipsahti tuossa aiemmin. Joonalla varmasti riittää käsi, mutta mä niin kuin näkisin, että tää on aika riski business lähteä hakemaan tuonne, koska siellä vasemmalla on se rotko, mutta että varmaan vaikka sinne päätys, niin sieltä sitten pystynee lähestyä ihan ok. Tuo oli siis todellakin semmoinen linja, että tuo näytti oikeasti, että se menee sisään. Tuo oli aika sairas veto, mutta pahimmillaan, niin jos se menee tuosta yli, niin se on oikeasti niin kaukana rotkossa, että sä et jaksa niin hakea sitä sieltä sitä kiekkoa. Mutta Matias nyt pelasi sitten niin kuin oikealle, sulla oli lyhyenä oikealla, kämmenlähääri rotkoa kohti, jää reunalla ja pyörii suurin piirtein muki alla. Kyllä, se oli täydellinen justiselta. Hyvällä pelaajalla aina tuuria, niin kuin sanotaan. Siinä ei oikeasti joku 5 metriä tilaa ton korjan rotkon välissä. Joo. Ja sanon nyt, että tää Lauri on Eagle-mestolla tässä. Onhan se joo. Se on pikkusen vaijaa tosta. Joo, mutta toki että siis parinkympin puttia rotko takana, niin järkipeli pistää alle ei oo niinku. Mutta Joona oli nyt ilmeisesti korin tasalla siellä vasemmalla. Joo. Layuppi viereen ja helppo birdie. Tuo oli jo pitkä avaus Joonalta, niin tuosta nyt periaatteessa pystyi yrittäänkin, mutta että aika varma kolmonen kuitenkin. Voin sanoa, että amatöörisarjassa ei nähty tuommoista suorittamista tälle väylälle. Tämä oli mun mielestä aika vaikea, mutta avasin joka kierroksella huonoihin paikkoihin. Mutta tosiaan siis koko kisan aikana tälle väylälle tuli 4 eagleä. Vaikea sanoa, että kuka ne on ottanut. En tullut kysyneeksi näiltä kavereilta, että oliko aiemmin tullut tähän väylään eagleä. Mut keskimääräisesti siis pelattu tuloksella 3,7 toi väylä ja kärkikortti suoritti mallikkaasti Starframein siihen kohtaan. Sitten väylä 11. Tää nyt on aika selkeästi yksi radan helpoimpia. Mun mielestä kämmen hysset on vasemman pensaa yli ja mielellään vähän korin taakse, että sais putata ylämäkeen, koska rinne viettää korin takana alaspäin. Joo, tässä oli, mulla tuli monennäköisiä ajatuksia tässä, että miten tää pitäisi avata. Päädyin pistää sitten midarilla vaan semmosen niinku suoremman kämmenen vaspilla. Joo. Toimii ihan hyvin. Ensiksi tietysti ajattelin, että tämä olisi putteriantsa, mutta sitten mä katsoin, että ne putteriantsat liitää helposti niin kuin reilusti taakse. Toi meni vähän liikaa oikealle, mutta varmaan jäi ihan peleille kyllä. Joo, äijät hakkee tässä muistaakseni vähän niin kuin tuolta yli, joo, niin kuin sanoikin, mutta tuo on se riski siinä, että jos se osuu tuohon puuhun, niin se tippuu kyllä suoraan alas ja aina yhtään armoa. Ja siinä sitten, se on se rinne takana, sitten kun lähdetään puttaamaan. Joo. Ei toikaan nyt ollut riittävän korkea, se jäi nyt sitten yli kympin putti mun mielestä tossa. Joo, ton takia mä just hakkiin sitä midaria vähän niinku kohti suorempaa. Aivan jäätävä suoritus, 15 metriä ja pelkkä rinne takana. Joo, tuo on aika sikki. Ei haittaa, tää on just tämmöstä niinku nuoren miehen peliä, ei oo kuoleman pelkoa, kun painetaan keskelle pönttöä. Kyllä, nätti antsa irrotus. Kyllä.
Erittäin hieno putti. Joona on kai suurin piirtein samasta suunnasta, ei ole ihan yhtä kaukana. Joo, tässä oli muistaakseni kympin rinki tuolla kivellä veetty. Joo, niin taisi olla. Että se taisi olla just se merkki siitä kympistä, että Lauri on vissiin kanssa, onko vähän lyhyenä. Ihan kohtuullinen osuma, mutta just sen verran oikealle, että ei nyt jää. Jep, ei huono runi. Mm. Ja Mikon avaus 4 metrissä. Joo, mulla pomppi. Pomppi hyvin vaspi siihen, että kyllä se on sitten nosteltua pois. Mutta se on tosiaan, jos tuossa se antsa lähtee liitämään, niin se menee helposti 25 metriä pitkäksi tuonne taakse, missä on itse asiassa seuraavan väylän tii sitten. Että vaikka tämä nyt näyttää lähes niin kuin pakko kakkoselta, niin ei se nyt kuitenkaan niin itsestäänselvä ollut tuokaan väylä. Mutta mukavaa tuommoista vaihtelua tuolle radalle, missä on paljon pitkiä väyliä, niin sitten väliin pari tämmöistä lyhyempää, niin kuin väylä 12, joka on suora pieneen ylämäkeen, katto todella matalalla ja triplamando. Mun mielestä paras triplamando ikinä missään, koska se tekee tästä väylän. Joo, tää oli ihan kiva väylä. Midarilla matalaa, suoraa, pikkuskipillä, onnistuu täydellisesti, napsahtaa johonkin kiveen ja jää siihen. Paljonko oli vajaa? Se oli varmaan 15-20 vajaa, että en pysty tuon paremmin tätä väylää kyllä heittämään. Matias hakkee päkkärillä, ihan kivan näköinen, hakkee kans pientä pomppua, mutta täällähän on täällä Espanjassa semmoista aika kovaa maastoa, kyllä. On kovia kiviä, teräviä kiviä, niin se ei ole ihan, ihan niin kuin kirjoitettu valmiiksi. Ja toi pitäisi mieluummin just noita yläoksia hipoen saada se kiekko menemään, koska se, että kun mennään ylämäkeen ja kattoon matalalla, jos sulla on yhtään liian matala se heitto, niin se jää lyhyeksi. Joo, näin on. Joonalla oli pikkusen huono säkä. Iron Leaf, mutta ei missattu mandoa, mutta nyt ollaan niinku vaikeassa kulmassa ihan mandopuun vieressä. Joo, tämä on pahan näköinen paikka. Tämä oli oikeasti ihan ok irrotus, ok linja, mutta siihen ainoa sen tättärä. Joo, ja tossa nyt sitten toi kakkosheitto, niin kuin tosi vaikea tekninen suoritus, erittäin hyvin, paras mahdollinen lopputulos mun mielestä. Hyvä linja, pikkusen vajaa, ylämäki putti. Joo, tässä nyt suoraan ei mitään jäätäviä rolleja tuu, mutta on siinä se pieni chanssi, että se osumasta lähtee pyörimään jonnekin. Joo. Joona puttaa paaria jostain 7-8 metristä. Airball, ja nyt taisi pyörähtää jonkin verran, varmaan samaan verran nyt tuolla takana nyt sitten paluuputta. Joo, täällä on niin kuin on mainittu, niin jokainen kriini on jonkunnäköinen pikkurinne melkein. Kyllä, kyllä. Tylykäänne, koska tämä on kuitenkin kohtuullisen easy väylä. Ja Joonalla nyt näyttäisi tulevan tuplabogi siitä. Vetää pikkusen fiilistä alas. Joo, kyllä se on ihan totta kyllä. Että tästä et niin kuin paaria huonompaa, että haluaisi kyllä missään nimessä ottaa. Kyllä, se on juuri näin. Että jopa pikkusen niin kuin heikko suoritus kärkikortilta tälle väylälle, että tuossa kyllä pitäisi niitä birdejä nähdä vähän enemmän. No joo. Väylä 13 sitten on niin kuin huomattavasti pitempi. Tässä tulee tämä radan kiva dynamiikka esille, että kuinka on pitkää ja lyhyttä ja eri mallista ylämäkeen ja alamäkeen. Tämä vaatii niin kuin kohtuullisen kovan heiton, vaikka mennään pieneen alamäkeen. Niin et selkeä linja on tuosta oikealta puiden yli, mutta se nyt sitten vaatii jo pikkasen tehoa. Nyt on muuten pirun korkea heitto. Laurilla nousee kyllä aivan liian korkealle, että se on tuo, noihin sinä sitten käy, jos se lähtee niin kuin tuulen matkaan. Ei ollut mies itse laisinkaan tyytyväinen siihen suoritukseen. Mä haen Enforcerilla taas kerran ihan kunnolla hysseä vaan tuonne oikealle. Täydelliseen linjaan osuu. Näyttää todella hyvältä. Tosi hyvältä näyttää, mutta juureen ja rollit. Sitten alas. Suurin piirtein kympissä siinä ojan pohjalla. Se on kuiva oja, mutta aika vaikea puttilinja. Joo. No siinä käy helposti. Pitäisi pelata mieluummin näin, niin kuin Matias, että kunnolla vaan pitkäksi. Toki pomppii kauas, mutta ainakin se jäisi tuonne putiin. No toisaalta se on sitten kuolonputti, että mun mielestä se pitäisi se hysse saada feidaamaan niin kuin periaatteessa suoraan tuohon mukin etupuolelle, että jää sitten, jos jää. Joo. Tää oli muuten, mun mielestä toi oli sama
mersi, millä Joona heitti aiemmin. 124 jotain metriä, mutta ainakin lentorata näytti putterilta. Joo. Joo. Kova veto kyllä itsellä, ei kyllä putteri tonne jaksas. Tuosta suunnasta Laurilta aika rohkea haku ja Joonalla täys kuolonputti. Kyllä. Kyllä. Aivan mahtava. Varmaan tuplapoki vähän painaa tuossa takana. Tuli varmaan 13 metriä ylämäkeä. Joo, tuli kyllä komiat. Ohiko pistät, niin ei kyllä jää siihen. Ei todellakaan ole jäämässä. Ja tässä on nyt sitten se linja, mistä ei kovin helposti lähdetä runaamaan sitä puttia, kun tuonne taakse pistää. Ei missään. Mulla oli pikkus oli kympissä, vähän vaikea stanssihaaralta. Ja ei ollut paha, vähän jäi matalaksi, mutta toisaalta ihan hyvä, ettei osunut. Olisi varmaan lähtenyt rullaamaan takaisinpäin. Siitä muodollisuudet hoidetaan ja eteenpäin. Tämä on kyllä ihan siisti väylä tämäkin. Mutta ei tarvi olla kummonen rinne siinä puttikriinillä, niin sitä tulee heti huomattavasti paljon jännittävämpää. Kyllä. Joona otti nyt yhden heiton kiinni koko korttia, mutta on niinku Matiaksen ja Mikko on kuitenkin kolme heittoa perässä. Ja Lauri menee edelleen ihan omia menojaan siellä sitten. Väylä 14, reilu 100 metriä, mennään koko matka tällaisen jyrkänteen reunalla. Oikealla on niin kuin droppia lukuisia metrejä. Eli haluttaa pistää se drive silleen, että se feidaa vähän enemmän vasemmalle ja sit sulla on ihan täys kuolonputti sitten tarjolla. Tää on hyvin jännä väylä. Tää on vaikea väylä. Joona veti putterilla tän suoristi liikaa ja lähti liidolle. Eli nyt menee sinne oikealle rotkoon ja aika syvälle. Siinä on pari tasoa tuossa välillä, että siinä ei nyt niinku mihinkään puskiin tarvitse mennä, mutta sitten joutuu punnertaan jonkun varmaan lähemmäs 10 metriä ylä. Ei nyt ehkä ihan 10, mutta 8 metriä ylöspäin. Tässä tulee hyseeri ihan kohtuullisesti, mutta pomppii reunakivien yli sinne samaan rotkon pohjaan. Aha, noin siinä käy helposti, kun se tulee. Kova on maasto. Toi on vähän tuuristakin, että miten se driveri siihen istuu. Jep, mä oppin reenissä tässä, että mä mieluummin pelaan tänne sisäkurviin, mutta sama homma. Joo. Siitä se lähtee. No se pysähtyi kuitenkin tuohon kympin rajalle, että silleen onni onnettomuus. Painat enskalla taas. Joo, enskalla painaa. Sama oli itsellä. Pari kertaa sattui jäämään hyville mestoille. Matias painaa nätin jollakin midarilla. Midarissa on hyvä se, että se laskeutuu aika kivasti tuohon, ei hirveästi pompi. Aivan täydellinen suoritus. Aivan täydellinen. Toi vaatii jo ehkä pikkusen tuuriakin, että se jää noin nätisti siihen nostolle, mutta todella hieno heitto. Laurilla on nyt sitten melkoinen työ painaa täältä. Matkaa ei ole hirveästi, mutta kun nousua on ihan sikkimäärä ylöspäin. Ja sekään ei välttämättä aina istu siihen korin viereen. Joo, kyllä siinä vielä pitää miettiä, että miten se suorittaa, että se oikeasti jää siihen. Että osuma korriin tästä, niin aika rohkea runi. Joo, ihan niin hyvä. Se tulee samaa reittiä takaisin. Kyllä. Mulla oli pikkusivutuuli, 10 metriä, en uskaltanut yrittää, koska tuossa on takana kuitenkin se alamäki vielä, niin mä en halunnut ottaa tähän sitä easyä pokia kuitenkaan. Jos on semmoinen fiilis, että se ei tunnu hyvältä, niin silloin niin kuin on parempi ratkaisu vaan niin kuin ottaa ja laittaa siihen alle, mutta ei siihen monikaan aina pysty, kun jos on jonkunnäköinen säässi yrittää, niin joo. Se on se kokemus silloin, mikä ratkaisee. Nosto kakkonen tähän väylään on erittäin hyvää tekemistä. Kyllä. Tilasta kun katsotaan, niin kohtuullisen vähän birdejä tuohon väylään, mutta ehkä nyt tietysti kärkikortilta olisi voinut olettaa, kyllähän siinä oli mahdollisuuksia, mutta pompittiin vähän huonoihin paikkoihin. Väylä 15 on aika tekninen suora alamäki väylä, jossa on niin kuin joka periaatteessa taas niin kuin korin jälkeen vasemmalla rinne jatkuu, että helposti heitto lähtee liian korkeana ja feidailee sitten sinne vasemmalle kauas. Et ehkä se olisi toi kämmen peli tuolta vasemman puolen puiden yli, mikä olisi semmoinen järkevä ratkaisu. Joo, mulla ei käynyt se mielessä silloin, kun tänne tultiin reenaamaan, mutta nyt jälkikäteen ajateltuna ja mitä katso, miten kaverit heittää, niin kämmen tohon puihin johonkin tippuu aika nätisti siihen muutamaan metriin. Ja siellä on tilaa ainakin. Yksi aika yleinen pelikirja on sekin, että heittää tähtää tuohon korin oikealla puolella olevaan puuhun ja yrittää vaan crashata siitä sen kiekon alas. Mutta tosiaan aamukierroksella pari-kolme tuntia ennen tätä peliä niin oli niin kova tuuli, että oli vaikeuksia suorittaa tuossa. Joo, voin kyllä kuvitella, mutta
äijät pistää aika rutiiniomaisesti tuota kämmentä hyvää linjaa ja ei tuossa hirveitä voi sattua, kun se tuohon johonkin saattaa. Yli vakaalla kiekolla, kun pudottella tuohon, niin kyllä se aika hyvin pysähtyy siihen sitten. Mä haen PA3:lla suoraa linjaa, pikkuhyssellä tuohon johonkin, tässä pikku vastatuuli. Vähän nousi korkealle, lähtee ihan hyvin liittää ja sieltä puitteen ali menee jonnekin 5, 6, 7 metriä. Aika jees. Et periaatteessa toi olisi semmoinen pelikirja, mitä siihen niinku voisi suositella, että crash landing ton puun kautta alas. Siitä sitten pyöriputti ohi kokonaan, rollit puun taakse. Ja täällä ei ollut mitään tehtävissä. Nyt on semmoinen paikka. Ringissä varmaan edelleen, mutta ei pysty. Ei vaan pysty. Tyly homma. Joo, huono poki, mutta ei mitään minkä muun kuin pelaajan piikki, huono suoritus. Niin. Jonalla jäi kiekko puuhun, mutta katsottiin, että se oli tuossa sillä kohdalla hyvin tuli ja aivan. Aika varma pöydi. Joo, Espanjan terhäkset puut ottaa kyllä kopin kiekosta aika hyvin. Vakuuttavaa tekemistä kärkikortilta. Miko, olen nyt tosi harmillinen bogi tässä kohtaa. Häviää heittoja kyllä tiukassa kisatilanteessa kaikille muille. Et Matias ottaa nyt tässä toista sijaa aika vahvasti haltuun. Joona edelleen neljäntenä. Ja muutama väylä jäljellä, 3 väylää. Ja kaikki näistä viimeisistä väylistä on sellaisia, että niistä pitäisi periaatteessa birdie ottaa kyllä. Joo, tää 16 väylä, 140 metriä par 4. Koko kisan ajan oli aika hyvä sivu. Hyssetuuli. Mm. Niin kun, jos miettii Joonaa ja Lauria, niin ehdottomasti pystyvät painaan perille asti, ja Matias myöskin. Joo. Ja tilastoissa tämä on radan toiseksi helpoin väylä, joka pelattiin tässä kisassa keskiarvolla 3,6 heittoa. Eli siihen tulee tosi paljon birdejä ja vähän bogeja, mutta toki siinä on niin kun pikkasen niitä ongelmapaikkojakin, mihin voi joutua, jos huonosti käy. Joo, Joona painaa hyssen. En tiedä, oliko Dessu vai millä heitti täydelliseen linjaan todella kovalla teholla ja aivan milli. Jäätävä veto. Ihan mieletön heitto. Ei oikein videolta saa sitä suoraan niin kuin totuutta, miten pitkä tuo heitto oikeasti olikaan. Tämä kuvaattiin sitä sinisen tiin kohdalta. Tuommoinen sisäkurviin, tuommoinen loiva hysse. Siinä oli tulossa rollit korjaa. Joo, siinä oli. Joo, tuotapa ei nähnytkään tuolta tiiltä. Täysin blindikori, pitää vaan tietää sillä tiiltä se linja, mihin lähdetään heittämään. Ja mulle tämä oli vaikea hahmottaa, kun tosiaan ensimmäistä kertaa radalla, niin vasta viimeisellä kierroksella rupesi niin ymmärtää se linja, mihin pitää heittää. Siinä tuli loistavasti. Jäi vielä, olisiko parikymppiä, 2-2-5 vajaa, mutta mainio heitto. Joo, sanotaan, että jos heittopittuus ei ole ihan niin kova kuin noilla kovimmilla kavereilla, niin joutuu vähän ehkä matalempaa hakkeen ja sitten mennään jostakin puitten väleistä tai muista. Tämä tuli aika niin kuin maksimiin, mitä omalla käydä pystyy sitten pääseen. Koko kortti enemmän tai vähemmän puttimestoilla parelien väylällä. Hyvää tekemistä. Joo. Laurikin on tullut ihan 7 metriin. Kyllä. Ei ongelmaa putissa. Kierroksen toinen eagle. Kyllä. Ja Joonalla käytännössä nosto eagle. Se auttaa tuloksen suhteen kummasti. Kyllä se sieltä se vaan tulee. Taas meni kärkikortti aika reippaasti alle paarin tässä keskimäärin. Hienoa meininkiä, mutta nyt on asetelma jo aika selkeästi asetettu tässä. Joona Heinänen ja Mikko Kaikkonen kamppailee 3. sijasta. Väylä 17 on tämän tason pelaajille aika helposti otettavissa. Mennään pikkasen alamäkeen, ei isoja esteitä, stoppari seinä vasemmalla. Jos hyseri lähtee pikkusen korkeen, niin se pysähtyy tuohon seinään. Joo, aika rutiini hysse. Veikkaan, että Joonakin jonkunnäköistä midaria hakkee tuossa. Taisi olla midari, aika nätisti lähtee liittämään, näyttää todella hyvältä. Ja melkein kyllä. Se on parkissa ja saatiin follow flight heti ensimmäiseen vetoon. Lauri. Ja toinen follow flight. Pikkusen korkeampaa, vähän spikeimpaa. Se on kanssa siinä. Muutama metri. Aika kova.
Että vaikka mä nyt sanoin, että tää on niinku easy väylä, niin ei se nyt ihan näin easy väylä. Joo. Kolmas follow flight. Joo. Matias kanssa pistää midarilla. Nyt vähän tuonne vasempaan kiviin, ja nyt tulee nimenomaan sitten se pomppurolli, mistä puhuttiin. Seinä että ottaa kopiin. Mulla ei riitä midari tonne, ei kerta kaikkiaan, niin ensi kala lähde hakkeen. Vakkaammalla oli vähän tuulenpoikasta, ja tehoa vaan taakse vähän kauempaa. Deja vu. Aivan mahtava. Aivan mahtava. Näyttää, että on parkissa, mutta meni vissiin muutaman metrin taakse. Joo, pari metriä pitkäksi. Nyt saattaa olla taas yksi starframe aika lähellä. Joo. Jos sulla oli 6 metriä ja sä olit kauimpana, niin ei pitäisi tuottaa suuria ongelmia. Toisaalta sitten pikku paine, että nyt on pakko laittaa kisaa vielä kesken. Ei tuota ongelmia. Joo, ei. Larvettaa kovaa kiessiä, että alkaa olla aika lähellä tämmöistä niinku rataennätysmeininkiä tällä hetkellä. Niin, mä en tiedäkään mikä tuolla oli se rataennätys. Voidaan kuvitella, että aika kova. Kyllä. Sitten pieni siirtymä 18 tiille, jossa tarkistellaan tulokset ja katsotaan, että Lauria nyt ei varmaan ihan hirveästi jännitä tässä kohtaa, paitsi nyt korkeinta se rataennätys. Tähän asti kierros 15 alle. Joo. Aika jäätävää. Mä muistelen, että olisiko se ollut 16 alle se rataennätys, eli periaatteessa Eagle pitäisi ottaa tähän joo viimeiseen, että pystyisi sitten. 155 metriä, par 4. Mennään taas tuommoisen laakso yli ylätasanteelle. Greenillä ei ongelmia. Pientä loivaa rinnettä greenillä kori ympärillä. Mutta käytännössä vetää vaan kontrolli, drive, kova drive sinne. Jos birdie riittää. Sitten jos haetaan Eagleä, niin sitten pitää jo niinku vähän tsempata. Joo, tässä on pikku rotko tuossa välissä, mutta kori on kuitenkin aika lailla tiilinjassa, että ei juurikaan tule alaspäin. Joo. Jonalla kippaa pahasti oikealle, mutta sen verran on tehoja takana, että pääsee jo tuonne periaatteessa korkeammalle tasolle, että ei pitäisi olla ongelmaa. Tässä ei mun mielestä ollut kuitenkaan vastatuuli. Ei ollut, tässä oli semmoinen, ei ollut ihan myötänenkään, että vähän piti miettiä, että tuleeko se sivusta vai mistä se tulee. Korkealla heitolla haetaan ja ei. Ei nyt ihan korille mene, mutta siellä ylätasolla kuitenkin. On tuo hirvittävän pitkä heitto silti noin korkeaksi. Siis korkealla heitolla. On se kyllä, on se. Nyt kippaa myös. Joo, tuo on paha. Nyt liitää tosi reippaasti oikein. Joo. Mä oon pistänyt tämän Wrightilla, pistin silloin kakkoskiessillä milliin, mutta nyt en uskaltanut pistää, niin pistin enskalla kontrollia tuohon keskelle väylää ja halusin pelata vaan sitä kolmosta korttia. Joo. Itsellä oli täysin sama ajatus omalla kierroksella, että heitetään perusheitto enskalla väylään ja sitten katsotaan. Matias oli tosi reilusti oikealla. Lähäri tuli ihan ok, mutta pikkainen jännäri jäi tuohon kuitenkin, että ei tule ilmaiseksi se kolmonen tässä kohtaa. Mutta toki niin kuin sijoituksen kannalta nelonen riittää valla hyvin. Että. Mutta Mikolle olisi aika tärkeä saada kolmonen. Joo, kyllä mulla on pakko saada. Että se meni onneksi ihan milliin ja Pitkä hyppy putti, käytännössä lay-uppi. Eli aletaanko tässä nyt petaamaan sitten sudaria? Joo, tässä olisi nyt rataennätysputti sitten. Eagleä haeta. Yläpeltiin ja viereen. Ai. Ei aivan. Ilmeisesti ei tullut rataennätystä, mutta aika vakuuttava avoimen sarjan voitto. Joo, mä muistelen, että se oli näin, mutta toivottavasti en ollut väärässä, mutta mun mielestä tuo, jos se olisi mennyt sisään, niin olisi tullut rataennätys, mutta korjatkaa, jos olen väärässä. Hyvä parputti. Hyvä paluuputti Matiakselta ja toinen sija, Mia Spring Opener kisassa avoimessa sarjassa. Ei huono. Ei missään nimessä. Sitten keräällään loput pois ja katsotaan, mitä on saatu tuloskorttia aikaiseksi. Voittaja puttaa viimeisenä. Se oli dominointia kyllä. Lauri Lehtinen, äärimmäisen vakuuttava suoritus tässä kisassa. Avoimen sarjan voitto, mahdollisesti miehelle ensimmäinen. Tähän asti oli lähinnä niitä juniorisarjojen voittoja. Paljon onnea siihen suuntaan. No, se oli kyllä kovaa tekemistä Laurilta. Ei kyllä missään vaiheessa käynyt epäselväksi, että joo, kyllä painettiin kaasua ja kovaa. Matias Puikkonen toiseksi ja kolmannesta sijasta lähdetään pelaamaan sudaria väylältä 1. Mikko Kaikkonen versus Joona Heinänen.
Eli paremman kierrostuloksen pelannut pelaaja heittää avauksen ensin. Onko se etu vai haitta? En osaa sanoa, mutta pelikirjaa en lähtenyt muuttaa. Edelleen putterilla suoraa heittoa ja nyt se osuu siihen linjaan vihdoin ja viimein. Ja ihan kyllä, ok. Aivan textbook. Erittäin hieno heitto. Nyt on tietysti kaverilla paine sitten, että ei passaisi mokailla. Täsmälleen identtinen mun mielestä kuin tuota äsken nähty. Ykkösvähän avaus ihan parkki. Jäätävä. Ei olisi kori pysynyt pystyssä, jos olisi sisään mennä. Mutta sulla jäi kuitenkin pikkuinen. Joo, mulla oli vähän jalat meinas luistaa alta. Onneksi sain sisään tosta, että pikkuisen rinteessä. Mutta ei mitään. Hyvä suoritus ja kaveri pistää noston siinä ja jatketaan sudaria väylällä 2, jossa on kuitenkin muuttujia aika paljon enemmän kuin väylällä 1. Joo, tää on se nyt sitten vähän pitempi tää kakkosväylä, jolla pistää ihan täydelliseen linjaan, todella lujaa heiton liitää loppuun asti. Ja taisi mennä ihan rinkkiin. Ehkä pieni etu Joonalle niin kuin heittomittaa ajatellaan, mutta kyllä sullakin nähtävästi riittää sinne. Niin sinne mulla pariin. Ei ole tässä vaiheessa mitään muuta kuin lintata hanat vaan ja osu taas kerran täydellisesti linjaa. Pikku hyseistä kääntää nätisti yli ja liitää sinne. Joo, se oli paras heitto mulle tälle väylälle tänä viikonloppuna. Okei, Joonalla on kuitenkin jonkunmoinen putti, mutta ei pelätä, vaan lyhä eagle sisään. No, tietysti Mikko oli sen verran lähellä tuossa korjaa, että Joonalla oli käytännössä pakko laittaa, mutta nyt on puolestaan Mikolla pakko laittaa. Ja eagle lappuun, sudar jatkuu. Ehkä vähän matala, mutta riittävän hyvä putti. Täydellinen putti. Kyllä. Kolmos väylä. Taas on ehkä Joonalla pieni etu, koska pitkä väylä kyseessä. Joo, sen mä tajusinkin ja leipoin niin paljon kuin lähtee. Repääsin liikaa, joutui just tuonne oikealle huonoon paikkaan, että siitä ei enää kakkosta tietenkään tehdä. Mutta kuitenkin sillä tavalla niin kun birdie on täysin pelattavissa siitä paikkaa. Joona hakee taas tuota ylikääntävää linjaa vasemmalta. Body languageista ei ota oikein selvää, onko mies tyytyväinen vai ei, mutta heitto menee putille. Joo. Todella jäätävä siivu. Oikeastaan stanssista putteria ei oikeastaan voi muuta kuin vaan sinne laittaa pientä hyssyä. Onnistuu onneksi hyvin ja pöyliä korttia. Erittäin hieno heitto nostolle. Nyt on niinku kaverilla paikka ratkaista, mutta ei ole kuitenkaan niinku mikään gimiputti, että olisiko 13 metriä ylämäkeen keskelle eagle lappuun. Birdie, eagle. Ratkaisi sudari. Joo, aika jäätävä meininki. ei siinä jäänyt hirveästi jossiteltavaa. Et hävinnyt huonolle. Ei, mä pelasin niinku 4-3 väylää ja pataan tuli, että story of my life. Näin, mitä siihen voi muuta sanoa. Paljon onnea Joona Heinänen 3. sudarin kautta. Markkeri haltuu. Joo, hienoa peliä Joona. Mikko Kaikkonen jäi tällä kertaa 4. 5. Teemu Kaarella, 6. Jani Saukko ja 7. Rauli Savela ja Hao Kanerva. Mias Spring Opener-kisa pelattu 3 kierrosta peräkkäisinä päivinä. Pelkkää nautintoa sääolosuhteet. Mut hieno kisa, kiva rata. Joo, voin kyllä todella lämpimästi suositella, että puitteet on kohillaan silloin, kun Suomessa on pahin talvi, niin suosittelen lämpimästi kyllä käymään katsoa, minkälainen paikka se tuo Fuengirola on. Kyllä, mä ainakin ajattelin lähteä ensi vuonna uudelleen. Ihan varma juttu. Mut hei, meillä alkaa tää homma olla paketissa. Mä haluan kiittää videotuotannon taustalla pyöriviä henkilöitä. Mä haluan kiittää katsojia. Jos tykkäsitte matskusta, käykää tilaamassa meidän YouTube-kanava, seuratkaa meidän Facebook-sivua, niin ette missä tulevia julkaisuja. Nyt Sky Blue Studio sammuttaa valot tältä iltaa. Kiitti, moi!